Ihan muutamilla sanoilla mä ajattelin, että mä päättelen vähän tätä ja sitten te pääsette tonne kadun toiselle puolelle oikeastaan käytännössä hotelli Arturiin. Sinne on katettu pikkusen iltapalaa teille ja oikeastaan se, miten te löydätte sinne on, että kun te menette tästä nää vasemmalle puolelle ovista ulos ja sitten siinä näkyy jo hotelli Arturin kilvet, mutta kiertäkää se talo, niin siellä Vuorikadun puolta pääsee sisään ja siellä on se meidän pääsalissa on sitten meitä varten. Varsinainen varmaan kattaus alkaa kello 17 siellä, mutta jo sitä ennen kyllä voi mennä paikalle ihan hyvin. Mutta ihan vähän mä ajattelin, että joitain nostoja mä ajattelin, että mä tekisin tuosta tästä päivästä. Tämä on ollut hyvin tärkeä päivä. Tässä on maakunnalliset kehittämishankkeet on niin kuin oikeastaan nyt pääsemässä hyvin vauhtiin ja alkuun. Ja tämä kehittämistyö, tämä tehdään yhdessä. Tämä tehdään hyvin pitkälle siellä maakunnissa, mutta täällä on paljon sitä myös valtakunnallista kehittämistyötä. Ja se, että tämä tarkoittaa silloin yhdessä tekemistä niin maakuntien kuin valtakunnan tason toimijoiden kanssa yhdessä. Ja tämä erityisesti koskettaa Terveyden ja hyvinvoinnin laitosta ja meidän toimijoita siinä mielessä, että se meidän tehtävä on hyvin pitkälle tukea teitä siinä teidän työssänne myös. Ja tuossa kun aamupäivää kun mä kuuntelin ja laitoin ehkä hiukan joitain asioita muistiinkin, niin se, että se kaikkein isoin asia on se, että me tehdään pysyvää muutosta. Eli tavallaan kun ajatellaan sitä, että on hyvin pitkälle jo aikaisemmin ollut hankkeistettu ja nytkin aina on välttämätöntä hankkeistaa jollain tavalla, että se pysyy niin kuin kasassa. Mutta kuitenkin tavallaan se ydinasia on siellä se muutos, mitä tehdään, se kehittämistyö, mitä tehdään nyt. Ja tosiaan se oikeastaan ne 19 kehittämis niin kuin kokonaisuutta on sellaisia, jotka tekee sitä ihan konkreettista työtä, eli te siellä ja teidän joukkonne siellä maakunnissa käytännössä. Eli tämä työ ei pääty vuoden 2018 loppuun, vaan se tähtäys on huomattavasti pitemmällä siellä. Ja sitten toisaalta se, että tähän linkittyy kiinni koko ajan tähän isoon reformiin, eli sote-uudistukseen kaiken kaikkiaan. Eli tavallaan te teette sitä muutosta myös sillä lailla, että tavallaan te teette valmiita ehkä ne malleja ja rakenteita lasten, nuorten, lapsiperheiden osalta siihen, liittyen siihen isoon muutokseen. Ja se, että kun mä kuuntelin sitten näitä hankepäälliköitä ja hankejohtajia niin ja heidän ajatuksiaan, niin LAPE on lähtenyt selkeästi liikkeelle. Ja se ehkä jotenkin se ajatus sieltä, että tämä on sellainen juna, josta ei kannata jäädä pois nyt. Eli tämä on mahdollisuus tehdä sitä muutosta myös tällä hetkellä. Ja se, että täällä on mukana sote ja sivistystoimi, ne on vahvuus. Eli se, mikä nousi sieltä, että aiemmin ehkä niissä on tehty molemmissa omia hankkeita, omaa kehittämistyötä enemmänkin, ja ne on kulkenut enemmän erillään. Mutta se myös, että täällä on myös tällä hetkellä järjestöt mukana hyvin vahvasti tässä samassa, niin kun, me ollaan kaikki samassa niin kun, sanoisin, rintamassa menossa eteenpäin. Ja se on meidän vahvuus viedä tätä muutosta myös eteenpäin. Ja, mutta siellä on myös sellaisia, että nyt kun me tullaan sille samalle areenalle, Niin tavallaan se, että miten me löydetään se yhteinen kieli, se millä me puhutaan niin kuin niitä asioita yhteen, että se on hirveän tärkeää. Se voi joskus olla vähän, miten mä sanoisin, aikaa vievää, joskus vähän raivostuttavaakin, että löytää sitä yhteistä säveltä, mutta se kannattaa kuitenkin. Ja se, että johtaminen ja se yhteensovittava johtaminen nousi sieltä monessa puheessa nyt, että miten, ihan niin kuin tässä, että kun Ollilta kysyttiin, miten te olette saaneet niin kuin tavallaan tämän asian menemään, koska sehän on johtamiskysymys myös. Et miten niin kuin tavallaan viedään niitä asioita yhdessä eteenpäin.
Sitten toi digitalisaatio, se oli sellainen, jossa ehkä hyvin vahvasti nousi, ei niinkään sähköiset alustat, vaan se tavallaan sitä, mitä tietoa tavallaan sillä, mitä mä sanoisin, mitä tietoa tarvitaan, että voidaan niin kuin käyttää sellaisia, mutta mitä se on se tieto, mitä sitä kautta myös saadaan, ja miten se liittyy siihen toimintaan kiinni. Että ne ei ole koskaan niin kuin erillään toisistaan. Ja mihin me voidaan hyödyntää sitä, tavallaan sitä tietoa, mitä me saamme näiden sähköisten välineiden avulla. Ja sitten ihan näitä, tämä vanhemmuus ja vanhemmuuden tuki ja palveluiden merkitys vanhemmuuden tuessa. Ja se, että se on minusta erittäin merkittävä asia sillä, että me ajatellaan, mitkä on vanhemmuuden tehtävät. Se on lasten vanhempien tehtävä, mutta se on monta kertaa myös palveluissa toimivien tehtävä. Jos ajatellaan varhaiskasvatusta ja koulua, niin kyllä siellä on myös niitä vanhemmuuden tehtäviä. Lapset viettää niin pitkän ajan päivästään kuitenkin siellä. Se on aika laaja käsitys. Se on semmoinen meidän yhteinen tehtävämme viedä sitä asiaa eteenpäin. Ja sitten iltapäivästä tavallaan se, että ehkä kaikkein tämmöisenä isompana asiana, että miten me tavallaan taataan lapsille turvallinen lapsuus, on se ajatus siellä. Sitten menen ihan pieniin käytännön asioihin vielä tämän lisäksi, eli ja huomiseen päivään, mutta mä ajattelin, että Tuukse Suvi laittaa vähän maamerkkejä meille tuonne. Eli mä en tiedä, Suvi Nipuli on henkilö, jota te olette sitten varmaan sähköisesti ainakin olleet yhteyksissä, soittanut puhelimella ja erilaiset viestit ovat kulkeneet hänen kauttaan. Hän näyttää tältä. Eli kysymys on siitä, että huomenna, niin siellä on 4 rinnakkaissessioa ja 12 työpajaa. Ja ja sitten, että kun te mietitte, että missähän salissa minun piti ollakaan, ne alkaa kaikki pikkasen eri aikoihin, eri kellonaikoihin. Eli tarkistakaa sitä hiukan, ja ne löytyy tavallaan tuolta meidän verkkosivuilta nyt sitten ne jo. Joo. THL:n etusivuilta, kun menette ihan alas tänne, niin täällä on tapahtumakalenteri. Siellä on valtakunnalliset lapepäivät ohjelma. Ja tänne on lisätty nyt nuo kaikki salitiedot ja linkki sitten tarkempiin tietoihin, että missä se sali sijaitsee. Ja jos on jotain ongelmia, niin vahtimestari toki tuossa aamulla auttaa, ja me ollaan myös opastamassa. Anteeksi, onko jossain joku nimilista, mistä näkyy, että kuka on ilmoittautunut minne? Ne ilmoittautumiset ei ole sitovia, mitä olette tehneet. Eli voitte, jos olette valinneet meidän pajaa 9 ja mieli muuttuu, niin voitte toki vaihtaa sitä vielä. Eli listoja meillä ei ole antaa teille nyt tällä hetkellä. Tässä on aina tämä kysymys, että onko mieli muuttunut vai onko unohtanut? No niin, se on kyllä ihan, mitä se olisi, relevantti kysymys aina välillä. Oikeasti kyllä, joo. No joo, ja sitten oikeastaan semmoinen asia, että tänään meillä on väkivaltateema, oli se yksi yhteinen teema. Ja nyt meillä on, niin kuin Hanne tuossa aamulla sanoikin sitä, että meillä on niin kuin tulossa vielä syksyllä 2 tämmöistä niin kuin vastaavaa tilaisuutta, kun nyt meillä on nyt tänään ja huomenna. Ja sitten ensi vuoden puolella meillä on myös 4 kappaletta niitä vielä tulossa siellä. Ja ajatuksena on, että tavallaan näiden päivien aina se ensimmäinen päivä on sellaisia yhteisiä asioita. Meillä on hirveän paljon vielä sellaisia asioita, niin kuin te tiedätte, näiden kehittämiskokonaisuuksien, niin matalan kynnyksen palveluiden kuin erityisen vaativan tason palveluiden osalta on välttämätöntä viedä yhdessä eteenpäin. Jos me ajatellaan monialaista palvelutarpeen arviointia, se on sellainen asia, että sitä pitää viedä yhdessä kaikkien kehittämiskokonaisuuksien kanssa eteenpäin. Sitten se, että mitenkä tavallaan matalan kynnyksen ja erityisen vaativan tason palveluiden näitä palveluita yhteen sovitetaan. Sitä ei voi tehdä mikään kehittämiskokonaisuus irrallaan toisestaan.
Eli nämä on tavallaan, me koitetaan viedä näitä tämmöisiä yhteisiä teemoja tässä, ja todennäköisesti me ette vielä miettiä sitä, että miten me ehkä vahvennetaan vielä sitä jonkinlaisilla työpajaprosesseilla. Noin.